Nyt tehdään tämmöinen selänojennus tässä penkissä. Ja ihan ensinnäkin, miten säädetään tämä penkki, niin nilkka tulee tuonne pehmusteeseen ja tämä yläosa säädetään sillä tavalla, että se tulee just tuohon navaan alapuolelle, että tästä sitten mahtuu yli kumartumaan tuonne alas. Elikkä sitten jos se on liian alhaalla, niin sekään ei ole hyvä. Elikkä se olisi suunnilleen tuossa mulla. No niin, ja sitten semmoinen tyypillinen virhe tässä on se, että tehdään hyvin lyhyellä liikeradalla ja selkä on koko ajan suorana. Elikkä tämmöistä näkee tosi paljon. Mutta itse asiassa kannattaa käyttää pitkää liikerattaa ja hyödyntää koko näiden suorien selkälihasten se tehtävä. Elikkä ne kulkee, tästä nähdään kuvasta, niin ne kulkee täältä lantiosta asti tuonne niskaan asti suorat selkälihakset täällä. Ja ne koko matkalta ojentaa selkää. Elikkä niiden selkälihasten tehtävä on, jos ollaan tämmöisessä pyöreässä asennossa, niin suorista tälleen selkää. Elikkä silloin, jos tehdään vaan selkä suorana, niin niillä on semmoinen staattinen pito lähinnä, mikä on myös ok. Ja sitä voi tehdä niin maastavedossa, jos nostetaan raskaita painoja, niin silloin kannattaa olla selkä suorana. Mutta tässä liikkeessä kannattaa hyödyntää sitä, että saadaan se selkä pyöristymään ja sitten ojennettua. Elikkä tällä tavalla tapahtuu tämä liike. Et lähdetään rullaamaan alas, annetaan sen selän täällä pyöristyä ja sitten lähdetään nostamaan ylös sillä tavalla, että selkä pikkuhiljaa suoristuu. Täällä kunnon niin kuin pitkä ojennus täällä ylhäällä, sitten taas lasketaan alas. Ja pyritään nousemaan sille nikaamalta. Se lähtisi täältä selkäpyöreenä ja se nousu lähtee täältä nikaamalta. Mulla itselleni on notkoselkä luonnostaan, niin minun on vaikea saada se niin pyöreäksi kuin semmoiset suoraselkäisemmät ihmiset saa. Mutta vielä kerran esimerkki, että lasketaan alas ja sitten lähden niin kuin täältä nostamaan ensin. Ja pitkä ojennus täällä. Nyt tuntuu kunnon supistus selkälihaksissa. Ja sitten lasku alas. Ja tätä voi tehdä tuolle ihan rauhalliseen tahtiin. Toimii semmoisena niin kuin kehonhuoltoliikkeenäkin myös. Ja siellä voi olla semmoisia pätkiä siinä selässä, mitkä ei liiku aluksi ollenkaan. Eli sitä pitää vähän harjoitella saamaan se niin kuin joka kohta sieltä selästä liikkeelle. Sitten voi toki tehdä vähän semmoisella nopeammalla tahilla tätä, eli semmoinen vauhikkaampi versio, jos halutaan semmoista kunnon poltetta alaselkään, niin on sitten semmoinen, että mennään alas ja ylös. Eli nyt ei niin keskitytä siihen rullaamiseen. Mennään vaan alas ja ylös, mutta tässäkin haetaan se pyöristysvaihe ja sitten kunnolla ylös. Eli pitkä liikerata taas tässäkin toistuu. Näin. Ja tässäkin voi käyttää lisäpainoja, mutta tämä on kyllä ihan tälleen kehonpainollakin tehtynä aika raskas, kun keskittyy siihen nimenomaan siihen pitkään liikerattaan. Toki voi tehdä painojen kanssakin sille, että selkä on suorana, mutta suosittelen, että tässä liikkeessä nimenomaan hyödynnettäisiin koko pitkä liikerata. Et esimerkiksi jos lattialla mahallaan tehdään selänojennusta, niin se on pelkästään tässä yläasennossa sitä supistusta. Et siinä ei saa tätä kunnon venytysvaihetta, mikä tässä saadaan. Mutta tosi hyvä liike alaselälle. Tässä on vähän mukana pakarat ja takareidetkin. Niille tulee semmoista oheisrasitusta. Mutta pääasiassa alaselkään saadaan tällä tekniikalla rasitus. Niin kannattaa kokeilla tätä.